tuu mun mukaan viettään päivä Särkänniemessä. On se korkea. Kuka tunnistaa, että mihinkä laitteeseen ollaan ekana menossa? Jännää! Ihan ei päästy ensimmäiseen, mutta mennään sitten toiseen. Heti ekana tornadoon, nyt on siitä selvitty. Vähän nopeampi se oli, mitä mä muistin, mut hyvin pärjättiin. Seuraavaksi Keinumaan. Kaikki on myrskyn, ja me mennään tyrskyilemään. Asettaudutaan tässä tämmösen hienon vesiskootterin kyytiin, ja lähdetään ajelulle. On tietysti kaikkein Marvelista ihan Super Marioon, mutta hei, Pokemon-juttuja mä en täältä löytänyt. Harmi. Otetaan raikastukseksi vähän jäähille juomaa. Cheers! Nyt testataan, kuinka paljon kastutaan Tukkijoessa. Tää on ennen, ja tää on jälkeen. Yllättävän kuivilla selvisin. Onks muita, joille tulee aina huono olo viikinkiveneessä? Nyt mennään törmäilyautoilemaan. Ei vaan ei näillä saa törmäillä, mut mä ainakin aion törmäillä. En oikeesti, mä oon kiltti poika. Nyt mennään ehkä mun lempparilaitteeseen, eli koskiseikkailuun. Hepponin. Kattokaa kuinka kuuleja hanhia täällä on. Kuka noista on Hannu? Pumpa on vähän harmaantunut. Mä en tiennytkään, että täällä on mulle nimetty aitaus. Ja mä löysin mun kaverit täältä myös. Täältä sitten joulupöytään. Kalkkunaa. Sieltä kuule kolme palkintoa lähtee mukaan. Nyt on vähän enemmän palkintoa.